Porvoon polku-hanke on opetushallituksen rahoittama uusi hanke, jossa on Porvoon kaupunki, praktikum ja kareeria mukana. Ja tämä hanke on niin kuin vuosille 2021-2022. Ja tämän hankkeen tarkoituksena on edistää alueellista moniammatillista yhteistyötä. Ja tässä hankkeessa me tuetaan nuoria siirtymään yläkoulusta kohti ammatillisia opintoja. Ja sitten sen lisäksi tuetaan niitä nuoria, keiden elämänhallinnassa tai urasuunnittelussa tai tämmöisessä mielen hyvinvoinnissa on haasteita. Porvoon polkuryhmä tarjoaa kareeriassa opiskeleville nuorille tällaisen tuetumman, joustavan ja pienemmän ryhmän, missä voi suorittaa näitä ammatillisia opintoja eteenpäin. Peruskoulujen ryhmät kootaan peruskoulujen tarpeen mukaan. Peruskouluissa opo ja oppilashuolto tekevät tiivistä yhteistyötä siinä, että he kartoittavat niitä oppilaita ja nuoria, keillä on tarve tämmöiseen ennaltaehkäisevään tukitoimiin kohti toista astetta. Hankkeen aikana tässä polkuryhmässä opiskelijat suorittaa yhteisiä tutkinnonosia, eli näitä YTO-opintoja, ja lisäksi he suorittaa tällaisen vapaavalintaisen tutkinnon osan, joka on meillä työyhteisössä toimiminen. Arjen struktuuri meidän ryhmässä toistuu viikoittain ja meillä toimii tutut opettajat päivittäin opiskelijoiden kanssa. Hanke on opetushallituksen rahoittama hanke, mutta tavoite on, että rahoituksen jälkeen me saataisiin tästä pysyvää toimintaa Karerian ja Porvoon kaupungin niin kuin toimijoissa. Polkuryhmässä läsnäolo on ollut tämän lukuvuoden aikana tosi hyvää. Opiskelijat on saanut tehtyä lukujärjestyksen mukaan opintoja eteenpäin ja ovat saaneet tehtyä myös tällaisia rästitehtäviä pois alta. Tärkeintä on, että laajennettu oppivelvollisuushan pakottaa innovatiivisiin ratkaisuihin oppilaitokset, joten tämän tyyppiselle toiminnalle on tarvetta.